Valekonsultti Kosonen tässä terve ja oikein hyvää joulua. Jouluhan on aikaa, jolloin kaikki hiljennymme tosiasioiden, todellisuuden, totuuden ja muiden tällaisten syvällisten teemojen äärelle. Niinpä Valekonsultti Kosonenkin haluaa tällaisen yhden ruudun joulukalenterin merkeissä kantaa kortensa kekoon ja kuljettaa meitä tuon rauhallisen teeman äärelle. Joku voisi miettiä, miksi juuri valekonsultti puhuu totuudesta ja totuuksista, mutta juuri siksi, että ilman totuutta ei olisi myöskään valetta, ja sikäli Valekonsultti Kosonen on juuri oikea mies tähän tehtävään. Tässäpä teille hieman jouluista musiikkia. Tunnelmallisella alkuintrolla. Vain vaikeata joulua keskellä suurten murheiden. Moni taas järjestää, jos stressin kestää ja saa taas perheen tohaltaan. Vain vaikeata joulua niin moni kotiin piilottaa. Saaden ähkyn vain vatsaan ja lahjaksi vaikka patsaan joukkoon vanhan rihkamaan. Taas vaikeata joulua niin moni tuntuu kaipaavan, niinpä kauppias myös joulurahan tuntee innoissaan. Ja väliosa. Kai armollista joulua saa Kosonenkin puolustaa, sillä lasten ja lapsen on vain paras joulu.